Eli kuluttajakäyttöisten koneiden ohjeet ja merkinnät päivän aiheena ja vielä käytännönläheisesti. Katsotaan kuinka käytännönläheiseen otteeseen me tässä päästään. Sisältö on seuraavanlainen. Puhutaan ensin yleisesti käyttöä koskevista tiedoista, koska noin asetusmaailma ei välttämättä puhu sillä tavalla kauheasti käyttöohjekirjasta tai jostain muusta, vaan meillä on käyttöä koskevia tietoja, jotka voidaan esittää sitten vähän erinäköisessä muodossa. Osa niistä voi olla kirjassa, osa voi olla sitten koneessa ja jotenkin muuta, mutta käyttäjä tarvitsee informaatiota sen koneen käyttämiseen, se on siinä niin kuin ajatuksena. Käyttöohjeen sisältö sitten vähän tarkemmin, mitä sinne kuuluu, eli tunnistamista tietoja koneesta, sitten käyttöönottoon, käyttämiseen, kunnossapitoon ja kuljettamiseen, varastointiin liittyviä tietoja. Käydään läpi niitä vähän niin kuin kohta kohdalta, että mitä siellä kuuluu sitten esittää. Ja sitten toinen osio on merkinnät. Alun perin olin ajatellut ehkä, että tämä pannaan puoliksi ja puhutaan sitten tauon jälkeen merkinnöistä, mutta voi olla, että me ei nyt katkoa panna siihen kohtaan, koska tuo merkintäosio on huomattavasti pienempi kuin sitten tämä yleinen ja käyttöohjeeseen liittyvä osio, mutta käydään läpi joka tapauksessa se, että minkä näköisiä merkintöjä sinne sitten pitäisi myöskin laittaa sinne koneeseen. Ja tähän on varsin tarkkaan itse asiassa säädelty, mitä sinne niin kuin käyttäjälle, minkälaista tietoa sinne pitää antaa. Siellä on konedirektiivi, luettelee varsin tarkkaan listat, että mistä asioista pitää antaa informaatiota. Sitten meillä on tämmöinen EN ISO 12100, joka on semmoinen yleiset toimintaperiaatteet, A-tyypin standardi harmonisoitu konedirektiiviin, eli sitä noudattamalla täytetään konedirektiivin vaatimukset. Niin siellä on sitten myöskin tuommoinen kappale, joka puhuu käyttöohjeista, käyttöä koskevista tiedoista varsin niin kuin detaljitarkkuudella, että mitä siellä pitää olla. Ja sitten tietysti kaikkien koneiden tuotestandardit, niin nehän ohjeistaa sitä lisää. Että tuossa nyt on esimerkkinä vaikka, että jos rakentaa tunkin, niin siellä on oma tuotestandardi tunkeille ja sieltä löytyy sitten luettelo, että mitä käyttöohjeeseen pitää laittaa. Ja se, että se on tarkkaan säädelty, niin siinä on tavallaan hyvä ajatus takana kertoa, mitä siellä ohjeessa pitää olla, mutta se ei välttämättä aina ole johtanut kauhean hyvään lopputulokseen. Koska jos sitä ohjetta ei tehdä niin kuin hyvin tarkalla mietinnällä ja sillä tavalla älykkäästi, että ne asiat kirjoitettaisiin sinne fiksuihin paikkoihin, niin sitten se helposti tulee sellaiseksi luettelomaiseksi se käyttöohje, että tavallaan on huomioitu kaikki direktiivin standardin antamat vaatimukset ja listattu ne asiat jollakin tavalla. Sellainen tyypillinen esimerkki siitä on mun mielestä se turvallisuusohje. Moni valmistaja tekee käyttöohjeen ja niillä on erillinen turvallisuusohje, joka on pitkä luettelo asioita, joita ei saa tehdä. Ja sehän on semmoinen, että kun joku ottaa koneen käyttöön, niin se taitaa olla ensimmäinen paperi, joka lentää siitä syrjään sen takia, että se ei anna sitä informaatiota, mitä se käyttäjä haluaa. Kun sitä käyttäjää kiinnostaa, että miten se kone toimii, miten se saa sen niin kuin käyntiin ja liikkeelle ja pystyy tekemään sen työn. Niin sen takia, jos ohjeet tehdään hyvin, niin sitten nämä kaikennäköiset varoitukset ynnä muut, niin ne pitäisi olla siellä nimenomaisissa paikoissa, missä opastetaan, että mitä se käyttäjä tekee saadakseen jonkun toiminnon esimerkiksi käyntiin, niin siinä varoitettaisiin sitten, mitä siihen liittyy, eikä kirjattaisi niitä erikseen semmoiseksi pitkäksi listaksi. Mutta yhtä kaikki niin on kovin monta tapaa tehdä käyttöohjetta, mutta mä oon pannut vaan merkille tämän turvallisuusohjeen ja päätellyt, että se ehkä johtuu tästä, että meillä on listattu aika tarkkaan vaatimuksia, mitä ohjeisiin pitää kirjoittaa. No, mä en tiedä, joutuuko teistä niin kun monikaan tekemään ohjeita, ehkä kääntämään joutuu, mutta tuossa on myöskin tuommoinen
opastava standardi, tämmöinen EN 82079 osa 1 käyttöohjeiden laatimisesta. Jos nyt joutuu tekemään ohjeen koneelle, niin toi sinänsä kannattaa lukea. Että toi kertoo nimenomaan näitä periaatteita, että miten niitä asioita kannattaisi sinne ohjeeseen laittaa. Että se on ihan niin kuin hyvä semmoinen opas semmoiselle, joka sitten ohjeita käytännössä niin kuin tekee. No, ne käyttöä koskevat tiedot, niin ne voi tosiaan koostua aika monenlaisista asioista. Eli ne voi olla kirjoitettua ohjetta, ne voi olla niin kuin, ihan sanamuotoista informaatiota koneessa, ne voi olla erinäköisiä kilpiä ja jopa niin kuin signaaleja, valomerkkejä, äänimerkkejä, symboleja, kaavioita, monennäköistä. Eli sille käyttäjälle pystytään antaa sitä informaatiota aika monella tavalla, että se valitaan vain se, että mikä on käyttökelpoista mihinkin tarkoitukseen. Samoin niitä tietoja voidaan sijoittaa aika moneen paikkaan, että niitä voi lukea siinä koneessa itsessään, tai sitten voi olla joku erillinen manuaali sen koneen mukana. Pakkaukseenkin voidaan niin kuin laittaa tietoja, tai sitten jopa johonkin koneen ulkopuolelle sellaisia, niin kuin ehkä merkinantolaitteet, varoitukset voi olla sellaisia, mitkä sijoitetaan sitten niin kuin jopa irti itse koneesta jonnekin niin kuin ulkopuolelle, kun konetta otetaan käyttöön. Symbolit on aina hyviä, koska ne on universaaleja, ainakin jos käytetään niin kuin standardisoituja symboleja, niin täällä tietyllä markkina-alueella ne on universaaleja, mutta jos käytetään niin kuin kirjallista tietoa, käytetään sanallista informaatiota, niin se pitäisi Suomessa olla suomen ja ruotsin kielellä. Nyt kun puhutaan kuluttajakoneesta, niin siinä ei ole oikeastaan vaihtoehtoa, se pitää olla suomen ja ruotsin kielellä. Joku paikallaan rakennettava kone, niin siinä voi olla tilanne toinen. Siinä voidaan miettiä sitä kuntaa ja sitä käyttäjäryhmää, mihin se tulee, mutta kun kuluttajakone voi ostaa kuka tahansa tuolta kaupasta, niin silloin pitäisi molemmat kielet siitä löytyä. Semmoinen poikkeus, että koneessa voi olla jotain semmoista kunnossapito-ohjetta, mitä ei peruskäyttäjä tarvi, mikä on jollekin asiantuntijalle, joka tekee sitten siellä tietyn näköisiä säätöjä tai korjaustoimenpiteitä. Ja yleensä tämä on sillä tavalla, että valmistaja on ehkä valtuuttanut jonkun huoltoliikkeen esimerkiksi tekemään tuommoisia asioita, niin se informaatio voi olla semmoisella kielellä, mitä se kunnossapitohenkilöstö siellä ymmärtää. Mutta niin kuin peruskäyttäjän ohjeet on oltava Suomessa suomeksi ja ruotsiksi. Ja sitten tietysti tulee semmoinen kysymys mieleen, että onko sen pakko olla paperilla sen informaation, että voiko se olla vaikka jostakin netistä noudettavissa tai jotenkin muuten toimitettavissa sähköisesti, niin vielä ollaan sellaisessa maailmassa, että se pitää itse asiassa se käyttöohjeistus antaa sille koneen käyttäjälle ihan kirjoitettuna paperille. Että nyt konedirektiivin muutosprojektihan on käynnissä ja on varsin todennäköistä, että kun se seuraava versio sieltä saadaan valmiiksi ja julkaistua, niin siellä on sitten ehkä asiat toisin, että päästään tähän sähköiseen käyttöohjeen julkaisuun, joka nyt varmaan olisi tätä päivää, mutta vielä ei olla siinä. Eli käyttäjälle pitää toimittaa ohjeet ihan niin kuin käteen periaatteessa. Koneen mukana pitää olla alkuperäiset ohjeet tai alkuperäisten ohjeiden käännös, ja ero on siinä, että alkuperäinen ohje on sellainen, jonka valmistaja on varmistanut. Eli valmistaja on kirjoittanut sen joko itse sillä kielellä ja vastaa sitä kautta, että se ohje on niin kuin oikea. Alkuperäisten ohjeiden käännös tarkoittaa taas sitten sitä, että joku maahantuoja tai joku jälleenmyyjä tai muu taho on kääntänyt ne, eli valmistaja ei ole tehnyt sitä vaikka sille kohdemaan kielelle sitä käännöstä,
vaan sitten joku toinen on sen kääntänyt. Nämä pitäisi merkitä siihen käyttöohjeeseen, jotta tiedetään, että kuka on ne tehnyt. Ja aina jos siinä on mukana, tai aina jos on niin kuin alkuperäisten ohjeiden käännös, niin silloin pitäisi olla myöskin se alkuperäinen ohje matkassa, se vieraalla kielellä oleva ohje. Käännöksen voi tehdä, siinä on monta tahoa, jotka voi tehdä tietenkin sen käännöksen, että se voi olla valmistaja itse, jolloin se nyt olisi sitten tuollainen alkuperäinen ohje, ja ehkä valtuutettu edustajakin voi tehdä alkuperäisen ohjeen, mutta sitten se voi olla kuka tahansa, joka sen sinne kielialueelle tuo, niin voi tehdä sitten sen käännöksen. Siinä on tuommoinen esimerkkikin napattu yhdestä ohjeesta, miten siinä on sitten mainittu, että mikä sen ohjeen status on. Hyvä ohje. Niitä sellaisia, tavallaan se tiedonvälitystapa, sitä voidaan ohjeistaa tolleen, että niin kun näe, mieti, käytä. Sen ohjeen pitäisi olla sillä tavalla hyvin informatiivinen, että kun siinä käsketään tekemään jotakin, niin se käyttäjä ymmärtäisi siitä ohjeesta, että miten teen sen jonkun ja minkä takia, mitä sitä niin kun tapahtuu. Eli se, että ei jäisi kauheasti avoimia kysymyksiä, kun ohjeessa sanotaan, että painan jotakin tai vedän jotakin, niin se pitäisi olla hyvin niin kuin selkeää se informaatiota. Ei kauhean monisanaista, vaan niin pelkistettyä kuin mahdollista, jotta se olisi mahdollisimman yksiselitteistä. Ja sitten käyttää johdonmukaisia termejä ja yksiköitä, eli yleensä nyt näitä SI-järjestelmän yksiköitä, sellaisia termejä, mitkä on ehkä standardisoituja tai vakiintuneita jollakin tavalla. Jos joudutaan käyttämään jotain epätavallisia termejä, eli koneessa on jotain osia tai toimintoja, jotka on niin erikoisia, että niitä kuvataan jollakin ihan omalla terminologialla, niin ne pitäisi ehkä selittää siinä ohjeessa, että mitä ne tarkoittaa, jos se ei ole automaattisesti selvää. Ja nyt kuluttajakoneissa niin varsinaisesti ei ole mitään eroa, onko kone kuluttajakone vai onko se joku ammattilaisten käyttöön tarkoitettu kone. Siis vaatimukset tulee samasta paikasta, ne tulee standardeista ja ne tulee konedirektiivistä. Mutta sen verran siinä on ero, että kuluttajakoneet, niiden käyttäjät pitäisi huomioida siinä, miten se ohje kirjoitetaan. Eli se, että kun ei ole ammattilainen, joka käyttää sitä konetta, niin se kirjoitustyyli pitäisi olla sellainen, että se semmoinen ei-ammattilainen, kuka tahansa ymmärtää sen mahdollisimman hyvin, mitä siinä kerrotaan. Eli välttää just ehkä semmoista niin kuin teknologista termistöä siellä ja sitten tällaista, niin kuin, mikä vaatii jonkinnäköistä pohjaosaamista sen niin kuin ohjeen ymmärtäminen. No sitten, jos mennään siihen käyttöohjeen sisältöön, niin ohje pitäisi tunnistaa ja yksilöidä. Siihen niin kuin näissä näkee jonkun verran puutteita, kun ohjeita katselee, että siellä ei tavallaan, jos saa pelkän sen ohjeen käteensä, niin ei ehkä aina kauhean hyvin pysty ymmärtämään, että kuka tämän on tehnyt. Joskus voi olla vähän sekin arvailu, että mihin koneeseen tämä on tarkoitettu, mutta se pitäisi yksilöidä siellä hyvin, eli sieltä pitäisi löytyä ne valmistajan tiedot, kuka se valmistaja on, ja sitten se, että mihin koneeseen se kohdistuu. Julkaisija, jos se ohjeiden julkaisija on joku muu kuin se koneen valmistaja, koneen toimittaja, niin sekin olisi syytä sinne ohjeeseen sitten laittaa. Ja sitten semmoinen, että kun tehdään sarjatuotetta, missä se tuotteen malli saattaa pysyä samana, mutta siihen tulee matkan varrella jotakin muutoksia siihen koneeseen, niin silloin pitäisi niin kuin se päivitykset saada huomioitua siinä ohjeessa, eli se ohje pitäisi versioida. Tämä ei ole niin kuin sillä tavalla
pakollinen, eli jos kone pysyy samana, siihen ei ole ehkä mitään tarvetta. Ja jos kone muuttuu, niin vaihdetaan mallinumeroa, jolloin se on yksiselitteistä, mutta jos malli pysyy samana ja kone sitten vuosien mittaan uudistuu, niin silloin siinä on se vaara, että kun tehdään jotain muutoksia johonkin ohjaimiin tai mihin tahansa, niin sitten se ohje ja kone ei täsmää, jos ei tiedetä mikä versio sitä ohjeesta on niin kuin menossa, ja sen takia se kannattaisi versioida, niin kuin tuossa nyt on jostakin ohjeesta sitten tuommoinen numerosarja poimittu, että ei sillä oikeastaan väliä, miten se versiointi tehdään, kunhan sen pystytään yhdistämään sitten siihen koneeseen. Koneen kuvaus, no se on just sitä, että pitäisi saada niin kuin yksilöityä se, että mitä se kone koskee. Ja sitten nämä vaatimustenmukaisuusvakuutuksen tiedot pitäisi siellä ohjeessa kertoa. Ja ehkä helpoin tapa kertoa ne on pistää sinne se vaatimustenmukaisuusvakuutus sinne ohjeeseen mukaan. Sen ei tarvitse olla allekirjoitettu siellä, eikä siinä tarvitse välttämättä olla sen koneen sarjanumeroakaan. Eli se voi olla semmoinen niin kuin riisuttu versio sitten. Mutta se on ehkä helpoin tapa viedä ne tiedot sinne niin kuin ohjeeseen. No sitten sieltä ohjeesta niin pitäisi selvitä aika tarkkaan sen koneen käyttötarkoitus. Eli minkälaiseen käyttöön se on tarkoitettu, mitä erilaisia käyttösovelluksia silloin, jos sillä on erilaisia toimintamoodeja tai kokoonpanoja, niin ne pitäisi kaikki sieltä selvitä. Samoin se ympäristöolosuhde, mihin se kone on tarkoitettu. Ihan lämpötilarajat, kosteus. Se kosteus voi olla tietysti niin, että se on tarkoitettu joko ulko- tai sisäkäyttöön. No, sisällä voi tietysti tulla joku pesuhalli sitten vastaan, mikä on kostea, mutta noin niin kuin ajatuksena, että se pitää sieltä löytyä se olosuhde, minne se on ajateltu. Tärinä, sähkömagneettinen säteily voi olla sitten sellaisia myöskin, mitä jossakin koneessa täytyy ottaa huomioon. Työstävissä laitteissa esimerkiksi työstettävien kappaleiden enimmäismitat on sellainen informaatio. Materiaalit, mitä sillä koneella voidaan käsitellä turvallisesti, niin ne on myös sellaista informaatiota. Ja sitten tämä kielletyt käyttötavat, niin ihan samalla kun kerrotaan, mihin se kone on tarkoitettu, niin sitten pitäisi kertoa, mihin se ei ole tarkoitettu, mutta ei tarvitse lähteä siellä niin kuin kaikkea mahdollista niin kuin, mitä ikinä joku voisi keksiä, niin rajaamaan pois. Eli se periaatteessa semmoinen todennäköinen väärinkäyttö, että jos se kone on sen sorttinen, että sitä helposti tulee käytettyä ehkä johonkin väärään tarkoitukseen, niin sellainen siellä pitäisi kieltää. Tässä ei kannata ihan ehkä mahdottomuuksiin mennä. Tällaisia voi olla esimerkiksi nostoapuvälineillä on käyttörajoituksia tietyillä nostoapuvälineillä, magneeteilla sun muilla, että jos niistä puuttuu tietynlaisia varmistuksia, niin sitten niitä ei saa käyttää esimerkiksi niin, että niillä nostetaan kovin korkealle, että niissä voi olla tällaisia korkeus- ja nostettavan kappaleen massarajoituksia sitten siltä varalta. Tällainen koneen yleinen kuvaus pitäisi löytyä semmoisella ajatuksella, että se käyttäjä pystyy tunnistamaan, mitkä on sen koneen pääkomponentit, pääosat ja miksi ne on siellä, minkälaisia toimintoja niillä on. Ominaisuudet, yleensä tekniset tiedot lueteltuna johonkin, missä on sitten sen koneen tärkeimmät ominaisuudet, mitkä sen käyttäjän on tarpeellista tietää. Eli niin kuin joku massat, tilavuudet, suorituskyvyt, voi olla energiatehokkuuttakin siellä. Varusteet
suojukset, turvalaitteet, niiden kuvaus. Ja nostolaitteissa on sitten tarkemmin vielä lueteltu erinäköisiä teknisiä tietoja, mitkä on niissä tarpeen olla. Ja ne tietysti liittyy tämmöiseen vakavuuteen ja alustan kestävyyteen ja muuhun. Eli lähinnä ne on erinäköisiä kuormituksia, miten ne suuntautuu ja miten ne täytyy ottaa huomioon. Tässä on hirveän monta tapaa tehdä näitä, niin kuin oikeastaan kaikki asiat, mitä tässä ohjeen osalta käsitellään, niin ei näihin ole yhtä ja ainoata oikeaa tapaa, miten ne tehdään, mutta tuossa on nyt esimerkkinä pari tuollaista, että esimerkiksi kuvainformaatio on todella hyvä. Jos laitetaan joku kuva ja siihen sitten viitteitä, että missä on mikäkin komponentti, niin siitä on aika helppo käyttäjän sitten tunnistaa ne erinäköiset osat ja mitä ne siellä tekee. Ja tietysti tekniset tiedot voidaan helposti luetteloida usein sitten jonkinnäköiseksi listaksi, mistä tärkeimmät asiat löytyy. No sitten mitä käyttöohjeesta pitää löytyä, niin sieltä pitää löytyä tiedot päästöistä. Ja melupäästö, se on sellainen, että jos melutaso on alle 70 desibeliä, tuommoinen A-painotettu melutaso, melupäästön taso, niin silloin riittää, kun kerrotaan, että se on enintään se 70 desibeliä. Mutta jos se kone tuottaa enemmän melua, niin silloin pitää löytyä mitattu arvo. Tästä on aika paljon informaatiota sitten konedirektiivissä, jos tätä oikeasti niin kuin pitää valmistajan roolissa miettiä, että kuinka tämä ilmoitetaan, niin siellä kerrotaan, miten se erinäköisissä tapauksissa pitää ilmoittaa se melu, mutta ehkä näin niin kuin jälleen myöhemmin maahantuojan kannalta niin se informaatio riittää, että yli 70 desibeliä sieltä pitää löytyä sitten todellinen mitattu arvo, että mikä se päästö voi olla. Tärinää koskee ihan sama, mutta tärinä on sitten niin kuin käsin ohjattavien koneiden ja liikkuvien koneiden asia. Eli käsissä pidettävissä koneissa on tämmöinen käsitärinä, sen raja-arvot. Liikkuvissa koneissa on sitten, riippuen sen koneen tyypistä, niin se voi olla käsitärinä tai se voi olla koko kehon tärinä. Eli jos seistaan jollakin alustalla tai istutaan jollakin alustalla, joka tärisee, niin sitten tulee koko kehon tärinä myöskin siihen kyseeseen. Ja siellä on tällaiset raja-arvot, että jos ollaan tietyn raja-arvon alapuolella, niin ilmoitetaan vain, että ollaan sen alapuolella. Tai sitten jos ollaan yläpuolella, niin ilmoitetaan taas mitattu arvo, eli tämmöiset kiihtyvyyden arvot sitten. Ja nämä on täysin informaatiota sille käyttäjälle, että pitääkö sen suojautua esimerkiksi jollakin tavalla tai rajoittaa niitä käyttöaikoja sitten. Ja siinä on esimerkkikin sitten tuommoisesta tavasta jostakin ohjeesta, kuinka se on sinne ilmoitettu. No sitten pitäisi löytyä koneen käyttöönottoa varten tiedot. Eli miten se käyttäjä saa sen koneen käyttökuntoon ja otettua käyttöön. Ja tämmöisiä on esimerkiksi se kokoonpano, asennus, kytkentäohjeet, eli piirustukset ja kaaviot, miten se kasataan, miten siellä niin kuin osat kiinnitetään ja kytketään sitten toimintakuntoon. Joku alustaan kiinnittäminen voi olla tämmöinen asia, pitää vakavuuden kannalta laittaa lattiaan kiinni, pitää laittaa kenties jotain kumityynoja jonnekin melu- ja tärinän vaimentamiseksi. Se kaikki informaatio on sitä niin kuin kokoonpanojen asennusohjetta sitten. Jotkut koneet on tarkoitettu kiinnitettäväksi jonkun tietyn rungon päälle, eli ne voi olla tarkoitettu ajoneuvoon tai perävaunuun kiinnitettäväksi. Ja silloin se pitää kuvata se alusta, mihin ne tulevat kiinni.
Tehon syöttö, se myöskin sieltä niin kuin pitäisi kertoa, että aika moni kone tarvitsee jonkinnäköistä käyttövoimaa, kertoo minkälaiseen sähkösyöttöön se liitetään, minkälainen sulake siellä pitää olla. Jos sinne tulee vettä tai kaasua tai paineilmaa, niin niiden sitten tiedot pitäisi siellä löytyä. Ja sitten tämmöisessä kokoonpano-ohjeessa myöskin se, että mitä jätteet hävitetään, jos siitä kasaamisesta syntyy erinäköistä jätettä. On siinä nyt ainakin pakkausmateriaalia aina sitten, mikä täytyy johonkin hukata. Käyttöönottoon liittyy sitten myöskin se, että voi olla, että käyttäjää pitäisi jotenkin perehdyttää tai sen käyttäjän pitäisi perehtyä johonkin. Se voidaan mainita ohjeissa. Ja sitten samaten sellaiset kokeet, mitkä pitää tehdä siinä käyttöönottoyhteydessä. Eli sen varmistaminen, että se kone on toimintakunnossa, niin sitten siinä voidaan kertoa, että pitää tehdä tietyt testit, kokeilla joku turvalaite. Ja jos se on nostolaite, niin pitää tehdä joku kuormituskoe sitten sen varmistamiseksi, että kone on turvallisessa käyttökunnossa. Ja sitten voi olla vielä niin, että käyttäjän pitäisi toteuttaa jotain suojaustoimenpiteitä, kun se käyttää sitä konetta. Ja henkilösuojaimet on ehkä semmoinen tyypillisin, että jos tulee melua, niin pitäisi käyttää kuulosuojaimia. Jos voi lentää jotakin, niin silmäsuojaimia. Ne voi olla myöskin jotain turvaetäisyyksiä, eli pitää pysyä tietyn matkan päässä. Vajataan siimaleikkurilla, niin siinä on joku varoalue, kuinka lähellä siinä sitten voi olla. Ne voi olla turvallisuuskilpiä, mitä pitäisi siihen työpaikkaan. Ehkä ei kuluttajakoneesta tämmöistä niinkään tule vastaan, mutta periaatteessa niin kuin turvallisuuskilpiä, signaaleja ynnä muita. Ja sitten jotain niin kuin työpaikalla laitettavia suojuksia, turvalaitteita sen lisäksi, että sitä konetta käytetään, niin semmoinenkin on mahdollista, että siellä voidaan joutua tekemään jotain lisäsuojausta sitten jollekin koneelle. Nämä voi liittyä johonkin, esimerkiksi jonkun autonostimen asennukseen, että pitää pystyä takaamaan tietyn näköiset turvavälit ja muut, niin siellä on sitten ohjeistusta sen varalta. No sitten koneen käyttäminen, eli miten konetta käytetään, miten se käyttö aloitetaan, lopetetaan, onko jotain sellaisia toimenpiteitä, mitä pitää tehdä ennen kuin se kone laitetaan käyntiin, eli jotain tarkastuksia, säätöjä, esivalmisteluja, asetuksia ennen kuin voidaan ryhtyä käyttämään konetta, niin ne täytyy siellä kuvata. Toisesta tilasta toiseen vaihtaminen, eli jos koneella on useampi toimintatapa, niin täytyy sitten kertoa, miten se muutos oikein tehdään. Voi olla joku monitoimikone, joku niin kuin sirkkeli, jota voidaan käyttää niin kuin yläpuolelta sahaavana tai alapuolelta sahaavana, tai kaikki tämmöinen ohjeistus, miten se valmistellaan sitten mihinkin toimintatilaan. Suojausten ja turvalaitteiden käyttö täytyisi kuvata ohjeistuksessa ja se, mitä virhetilanteessa tehdään. Kun joku jää jumiin tai joku menee tukkoon, mitä semmoisessa tilanteessa tehdään. Tuossa on alemmassa esimerkiksi, mikä on tuohon poimittu, niin siinä on yksi sellainen, että koneessa on varmistuksena murtosokka ja mitä sen jälkeen tehdään, kun se menee jollakin tavalla sillä tavalla tukkoon, että murtosokka katkee, niin mitkä on ne toimenpiteet. Eli kaikkia tällaista sieltä täytyisi sitten löytyä. Nostolaitteissa on sitten vielä tämmöinen erityinen vaatimus, että jos käyttäjä ei suoraan näe sinne kuormaan, niin miten pitää semmoisessa tilanteessa toimia. No, työskentelypaikat täytyisi kuvata. Useinhan
ne nyt ei ole kuluttajakoneessa mitenkään sellaisia paikkoja, ne on lähinnä niin kuin ohjaimia, mitkä on sijoitettu johonkin ja niiden tavallaan käyttäminen. Mutta semmoinen kuvaus, tämähän on ihan hyvä tapa tuommoinenkin, että otetaan niin kuin valokuvaohjaimista ja sitten selitetään siinä, että mikä mihinkin vaikuttaa. Se on ehkä parempikin tapa kuin se, että ne kuvataan siellä sanallisesti, jolloin on aika vaikea tulkita, että mitä milloinkin tarkoitetaan. Jos siellä on näyttöjä, siellä on merkkivaloja, mittareita tai muita, niiden toiminta täytyisi siellä selittää. Sijainnit, mistä konetta ohjataan tai käytetään, ne pitäisi siellä selittää. Ja jos siellä nyt sitten on istuimia ja muita, niin niiden tämmöinen ergonomiaan liittyvä säätäminen sun muu täytyisi ohjeessa sitten kuvata. Ohjaimet, miltä ohjeet näyttää, miten ne tunnistetaan ja mitä niistä tapahtuu. Sellainen informaatio. Sitten voi olla jossakin koneessa jotain niin kuin ehkä vaaraa, haittaa aiheuttavaa materiaalia varten, semmoisia talteenotto, keräys niin kuin astioita, pusseja, vastaavia, niin sellaisten toiminta ja käyttö ja tyhjentäminen ja muu siellä täytyisi myöskin opastaa. Sehän nyt voi olla ihan jo pelkästään niin kuin pölyn takia jossakin työstökoneessa semmoinen, kerätään pölyävää purua talteen ja voi olla, että kerätään sitten lastuja, jotka pyörisivät lattialla niin talteen ja muuta sellaista, että tämmöisten välineiden toiminta ja toimintaohjeet. No vakavuusehdot, eli mitkä on ne ehdot, millä se kone pysyy pystyssä ja pysyy paikallaan. Ne nyt erityisesti koskee sitten tietysti jotain nostavia laitteita, että siellä tämmöinen enimmäiskaltevuus, vaikka tuulen enimmäisnopeus, jos laite on tarkoitettu käytettäväksi ulkona, niin sellainen pitää siellä kertoa. Työkalujen ominaisuudet. Työstökoneisiin kiinnitetään kaikenlaisia työkaluja ja se, ettei niistä aiheutuisi mitään riskiä kiinnittämällä esimerkiksi joku laikka, joka ei kestä sitä pyörimisnopeutta, mikä koneessa on, niin tämmöinen informaatio pitää sitten siellä kertoa. Eli nimenomaan esimerkiksi pyörivien työkalujen nopeudet, mitat, massat, materiaalit, kaikki muu tämmöinen olennainen tieto. Olennainen tieto voi olla vaikka joku kiinnityskartion tai karan niin kuin tyyppi. Eli se, että mikä siihen sitten voidaan laittaa kiinni ja pysyy siinä kiinni. Jos on liikkuva kone, joku niin kuin ajettava kone, mihin voidaan sitten vaihtaa erinäköisiä työkaluja, niin sitten sen opastaminen, että miten ne varusteet siihen kiinnitetään ja miten niitä niin kuin turvallisesti käytetään, niin semmoinen pitäisi löytyä sen koneen ohjeista ja sitten erikseen näiden erinäköisten laitteiden ohjeista, koska ne välttämättä se käyttäjä ei osta kaikkea kerralla, vaan se saattaa nyt ostaa jonkun pienoistraktorin sitten ja sitten myöhemmin päättää ostaa siihen jonkun lumilingon tai harjakoneen tai jonkun vastaavan, niin silloin tämä informaatio pitäisi olla niin kuin myöskin niiden laitteiden mukana aina. Ja käyttämiseen sitten liittyy jäännösriskit. Oikeastaan aina koneessa on jonkunnäköisiä jäännösriskejä, vaikka se miten hyvin yritettäisiin tehdä, niin aina sinne tahtoo jäädä jotakin, mistä pitää sitten opastaa sitä käyttäjää tai varoittaa sitä käyttäjää. Ja
tyypillisiä tuommoisia on esimerkiksi suojaamattomat työkalut. Tehtävän työn takia jotain työkalua ei voi täysin suojata ja sitten siitä pitäisi niin kuin varoittaa, että tämmöinen jäännösriski siellä on olemassa. Kaikki sellainen kehotus, varoitus, mitä koneeseen laitetaan, erinäköisiä tarroja, jotka varoittaa tai kehottaa tekemään jotakin, niin ne pitäisi selittää siellä käyttöohjeessa. Ja sitten siellä pitäisi olla tavat tämmöiseen onnettomuusrikkoutumistilanteen toimintaan. Kun joku jää jumiin, mitä tehdään? Joku tukkiutuu, niin mitä tehdään? Tavallaan se turvallinen toimintamalli, että siellä kytketään esimerkiksi jännitteettömäksi kone ja sitten sieltä vapautetaan joku jousi ja toimitaan niin kuin turvallisesti. Sellainen tieto on ohjeeseen sitten laitettava. Kunnossapito on sitten myöskin semmoinen, mikä on ohjeistettava, eli miten voidaan tarkistaa, että se kone on niin kuin, toimii oikein. Siitä täytyisi olla sitten riittävästi ohjeistusta. Ne voi olla tällaisia kaavioita. Tietysti ihan korjaamista varten niin varmaan tarvitaan koneessa joku sähkökaavio, hydrauliikan kaavio, jotta se korjaa ja sitten niin kuin löytää sieltä minkä näköisiä komponentteja sieltä on ja osaa hakea sitä vikaa sieltä. Turvatoiminnoista täytyisi olla semmoinen kaaviollinen esitys. Tämä on ehkä koneessa semmoinen, mitä aika usein sieltä niin kuin jää uupumaan tavallaan, että en muista loppujen lopuksi kovinkaan monta konetta, missä olisin nähnyt kovin hyvin niin kuin turvatoiminnot, mutta jos siellä on sellaisia turvatoimintoja, niin ne täytyisi olla kuvattuna ihan tämmöisenä vaikka blokkikaavioina, että mitä siellä niin kuin on. Että siellä on joku anturi, joka sitten antaa informaatiota ja sitten siinä on joku niin kuin toimenpide, joka sen perusteella sitten tapahtuu siellä koneessa. Niitä varsin harvoin koneessa näkee. Vikojen tarkistusluettelo, sekin voi olla monenmoinen. Se voi olla ihan niin kuin tuommoinen taulukko, niin kuin tuossa alhaalla on vähän kuvattu, missä edetään aina vaihe kerrallaan. Se voi olla tämmöinen sarja kysymyksiä, että testaa sitä ja jos niin kuin tulos on joku, niin sitten tehdään joku toimenpide. Eli se voi olla tämmöinen niin kuin kaaviollinen esitys, missä eliminoidaan kohta kohdalta sitten joitakin asioita pois ja toivon mukaan päädytään lopulta sitten löytämään vika. Siinä on monta tapaa tehdä semmoinen vianhakukaavio. Koneessa voi tietysti olla jotain automatiikkaakin siihen, että siinä voi olla joku vian ilmaisujärjestelmä, joka kertoo sitten jollakin näytöllä tai merkkivalolla, että jossakin tietyssä kohdassa on vika, ja jos siinä on semmoinen, niin sitten se täytyy vain selittää, että mitä se informaatio tarkoittaa, joka sieltä vian ilmaisujärjestelmästä tulee. Nämä kunnossapitoon liittyvät ohjeet, ne pitäisi jaotella kahtia siinä mielessä, että mikä on semmoista, mitä käyttäjän pitää tehdä tai käyttäjän pitää pystyä tekemään. Eli semmoinen normaali sääntö, pienet kunnostustoimenpiteet, puhdistukset ynnä muu, mitä se peruskäyttäjä voi tehdä. Ja sitten toisaalta, jos siinä koneessa on semmoisia vaativampia toimenpiteitä, joita valmistaja ei halua käyttäjän yrittävän tehdä, niin sitten ne pitäisi kertoa erikseen ja pitäisi oikein niin kuin mainita, että nämä on semmoisia, mitä käyttäjä ei
ei saa tehdä, vaan sitten täytyy jonkun ammattilaisen tehdä tällaiset toimenpiteet. Näkee aika usein niitä mainintoja, missä puhutaan jostakin niin kuin valtuutuksesta, kuka saa tehdä sitä ja tätä. Periaatteessa semmoiselle ei varmaan ole hirveätä lainvoimaa semmoisella valtuutuksella sinänsä, että koneita varmaankin saa korjata se, joka osaa niitä korjata, mutta noin ajatuksena, että on kuitenkin määritellään sitten, että on tietyt asiat, minkä pitää tehdä jonkun ammattimiehen ja on tiettyjä asioita, joita voi tehdä sitten se normaali käyttäjä. No, kunnossapidon tämmöinen turvallinen suorittaminen, se täytyisi siellä sitten myöskin ohjeistaa, mikä on se turvallinen tapa tehdä asioita. Siihen nyt liittyy esimerkiksi se, että otetaan energiat koneesta pois, eli erotetaan energiat, jos sinne voi varastoitua jotakin liike- tai painetta tai muuta energiaa, niin miten se puretaan sieltä pois. Jos on jotain semmoisia toimenpiteitä, mitkä pitää tehdä käynnin aikana, että kone käy ja sitten täytyy tehdä jotakin, niin sellainen täytyy ohjeistaa. Jotkut puhdistussäätötoimenpiteet voi olla sellaisia, että siinä olisi ehkä tarve koneen pyöriä, kun niitä tehdään, mutta ne täytyy sitten ohjeistaa hyvin. Komponenttien irrottaminen, vaihtaminen ja jos on jotain vaaraa aiheuttavaa ainetta mahdollista olla siellä koneen sisällä, niin niiden puhdistaminen täytyisi sitten niin kuin ohjeistaa. Sehän voi tulla vaikka koneen käsittelemästä materiaalista, että jos se on tarkoitettu tietynlaiseen työhön, missä sitten sen sisälle kertyy vaikka jotain haitallista pölyä tai muuta, niin sen puhdistaminen täytyisi ohjeistaa. Ja sellaiset varaosat, mitkä on turvallisuuden kannalta tärkeitä, niin ne täytyisi eritellä ja ne täytyisi listata. Ja se ei nyt välttämättä tarkoita sitä, että siellä pitäisi olla sellainen lista, että ne voi jostain lähimmästä rautakaupasta käydä hankkimasta tai vastaavasta, että kyllä ne voi olla ihan valmistajaltakin hankittavia tavaroita, että se vaan että ne täytyisi eritellä, että nämä on niitä tärkeitä komponentteja, joita ei voi esimerkiksi vaihtaa ihan mihin tahansa jostain löytyvään tarvikkeeseen, vaan sen pitää olla niin kuin sama tai vastaavan tasoinen komponentti. Se on sen ajatuksena, että ne nimetään, että nämä on tärkeitä osia ja nämä pitää olla oikeita tuotteita, kun sinne joudutaan niitä vaihtamaan. Siellä voi olla toimittajan omat tosiaan koodit ja se riippuu sitten valmistajalta, miten se sitä asiaa haluaa hoitaa. Joku valmistaja, joka ei ole jälkimarkkinoinnista niin kiinnostunut, niin se voi antaa sitten sellaisen informaation suoraan, että mikä on sen komponentin valmistaja ja ehkä mistä sen saa ostaakin. Suojukset on tällaisia, hengitysilman suodattimet on tällaisia, jotkut tietyt rajakytkimet, vaikka hätäseispainikkeet on sellaisia. Nostavissa laitteissa sellaiset osat, jotka kantaa sitä kuormaa, varsinkin jotkut hydrauliikassa olevat niin kuin letkurikkoventtiilit tai kuormanlaskuventtiilit tai muut, ne on ehkä tällaisia komponentteja. Eli nyt tähän käyttöohjeeseen, ehkä käyttöohjekirjaan lähinnä vielä pari asiaa. Ja yksi on se koneen kuljetus ja varastointi, eli siellä pitäisi sitten kertoa siitä, mitkä on ne varastointiolosuhteet, esimerkiksi missä sitä konetta voidaan säilyttää, ettei se jollakin tavalla vaurioidu sen niin kuin säilytyksen aikana. No, vakavuus liittyy myös tähän kuljettamiseen ja varastointiin, eli joku kone, sitä voi olla tarkoitus kuljetella peräkärryllä tai autolla tai työnnellä jonnekin, niin mitkä on ne ehdot tavallaan, että se pysyy sitten pystyssä. Voi olla, että pitäisi antaa ihan niin kuin sidontaohjeita periaatteessa, että miten se
laitetaan sitten kiinni johonkin ajoneuvoon, jos ei se ole ilmiselvää. No, siihen vakavuuteen liittyy ehkä kaikennäköiset mittasuhteet, massat, painopisteet, käsiteltävyyteen ehkä yleisestikin. Jos sitä välinettä on tarkoitus sitä konetta nostaa jollakin nostolaitteella, trukilla tai nosturilla tai jollakin, laittaa siihen raksia kiinni ja noin päin pois, niin sitten täytyisi ne käsittelymerkinnät olla siinä, eli ne kiinnityskohdat, mistä sitä saa nostaa nyt vähintään. Jos siitä irrotetaan jotain osia sen kuljetuksen säilytyksen ajaksi, niin sitten niiden käsittely ja samaten tämmöiset niin kuin työkalut, mitkä jostain syystä voi aiheuttaa vaaraa, on vaikka kovin teräviä tai muuta, niin niiden käsittelystä täytyisi sitten antaa ohjeistusta tätä kuljetusta ja säilyttämistä varten. No sitten pitäisi vielä käytöstä poistoakin ohjeistaa jollakin tavalla. Eli se, että purkaminen yleensä ei pitäisi antaa sellaista niin kuin mahdollisuutta, että kuluttaja itse purkaa kauheasti jotain konetta. Että se olisi ehkä parempi, että se toimitetaan sitten jonnekin sellaiseen paikkaan, missä se ehkä hyödynnetään ja puretaan. Varsinaisesti niin kuin konedirektiivi ei tähän kierrättämiseen ota kantaa. Siihen kierrättämiseen voi tulla vaatimuksia jotain muuta kautta, jostain sähkölaitteiden esimerkiksi hyödyntämisestä ja niissä olevien niin kuin metallien hyödyntämistä ja muuta sellaista, mitä siellä on. Mutta konedirektiivissä ei varsinaisesti tule, että tämä konedirektiivi mielessä tämä nyt vaan tarkoittaa sitä, että se pystytään niin kuin hävittämään turvallisesti se kone, että siitä ei aiheudu meille itsellemme kauheasti vaaraa. Mutta tosiaan näitä kierrätysvaatimuksia voi tulla jostakin muualta. Mutta tämmöisiä on esimerkiksi se, että jos ei nyt mitään kummempaa, niin aika monessa koneessa saattaa olla sitten vaikka öljyä tai sitten siellä voi olla jotain jäähdytysnestettä. Siellä voi olla pattereita, mitkä pitää toimittaa tiettyyn paikkaan tai akkuja. Niin tällainen ohjeistus siellä sitten pitäisi löytyä. No, sitten tullaan näihin koneessa itsessään oleviin merkintöihin, eli osa siitä informaatiosta, mitä käyttäjälle annetaan, niin voi olla sit siinä koneessa. Osan on pakkokin olla siinä. Tämän koneen tunnistaminen, niin se on sellainen, että se pitää pystyä tekemään siitä koneesta. Eli sieltä pitää löytyä tunnistetiedot. Ja siinä on yksi kuva sitten tuossa oikealla sellaisesta valmistajan kilvestä, missä nyt suunnilleen on ne vähimmäispakolliset asiat, mitä tuollaisessa pitää olla. Eli valmistajan tiedot sieltä pitää löytyä. Se koneen kuvaus semmoisessa muodossa, kun se on esimerkiksi standardeissa tai sitten semmoinen vakiintunut nimitys. Eli se nyt tarkoittaa sitä, että jos kyseessä on tunkki, niin siinä kilvessä lukee tunkki. Ja C-merkintä tietysti, kun puhutaan koneesta, niin se pitäisi löytyä ja ei mikään erillinen tarra, vaan samalla tekniikalla kuin se muukin valmistajan tieto. Eli vältetään sitä sekaantumista muihin mahdollisiin CE-merkintöihin. Koneessa voi olla komponentteja, joissa on omia CE-merkintöjä, mutta ne ei saa mennä sekaisin sen koko koneen CE-merkinnän kanssa. Ja sen takia se vaatimus on, että se pitää olla samalla tekniikalla siinä valmistajan tietojen yhteydessä. Sarjatyyppimerkintä
mahdollinen sarjanumero, eli sarjanumero ei ole ihan pakollinen. Se on kovasti suositeltava, mutta se ei ole täysin pakollinen tieto. Sitten se rakennusvuosi, valmistusvuosi ja joku kone voi olla tarkoitettu räjähdysvaaralliseen ympäristöön, niin sitten siellä täytyisi olla niitä sellaisia EX-merkintöjä sitten sitä varten, eli laiteluokka. No nythän on semmoisia välineitä koneeksi katsottavia, ainakin laajassa merkityksessä katsottavia välineitä, mihin ei oikein mahdu tuommoiset tiedot. Ja se sitten nostoapuvälinehän on yksi semmoinen. Eli niissä sitten pitäisi käyttää ensisijaisesti tuommoista jonkunnäköistä laattaa tai alustaa, johon ne tiedot sitten niin kuin laitetaan. Eli siihen voidaan kiinnittää jonkunnäköinen kilpi ketjussa tai jossain lenkissä, missä ne vastaavat tiedot sitten on. Mutta sitten on välineitä, joissa tämäkään metodi ei toimi. Ja nehän on sitten taas sellaisia, usein nekin on nostoapuvälineeksi luokiteltuja, jonkunnäköiset silmukkaruuvit, vaikka sakkelit, semmoiset tarvikkeet, mihin jos niihin laitettaisiin sellainen erillinen kilpi jollakin lenkillä kiinni, niin se ei tulisi kestään, se häviäisi sieltä suunnilleen heti, kun sitä käytettäisiin. Niin niihin löytyy sitten omissa standardeissaan vähän ohjeistusta, miten se niissä pitää tehdä, mutta se minimi siellä on se, että sieltä pitää löytyä se CE-merkki, sitten sieltä pitää löytyä valmistajan tiedot. Ne voi olla sellainen valmistajan tiedot, että ne on jonkinnäköisenä logona, josta pystytään tunnistamaan se valmistaja. Ja sitten siellä pitäisi olla semmoinen tunnistenumero, puhutaan todistuksen numerosta nostoapuvälineiden osalta, jolla se tuote yhdistetään johonkin paperiin, missä on ne loput tiedot. Tämä on niin semmoinen ehkä nostoapuväline tyypillisesti pieni nostoapuväline, johon ei pysty tekemään noita merkintöjä noin teknisesti. No sitten siellä pitäisi olla tällaisia turvalliseen käyttöön liittyviä tietoja ja ne voi olla nyt aika erilaisia koneesta riippuen, mutta esimerkiksi pyörivien osien suurin nopeus, mikä on oleellinen tieto, kun siihen valitaan työkalu, että se niin kuin työkalu kestää sitten sen pyörimisnopeuden. Voi olla työkalujen läpimittaa, voi olla niin kuin irrotettavien osien massa tai koneen massa, jos sitä konetta tai sen osia joudutaan käsittelemään nostolaitteella, niin silloin se on niin kuin oikeastaan välttämätöntä tietää sen massa. Suuri hyötykuorma, pitääkö käyttää henkilösuojaimia, jos siinä on suojuksia, niin miten ne asetellaan käyttökuntoon. Ja jopa tarkastustaajuuskin saattaa olla sellainen tieto, mikä olisi tarpeen informoida. Eli valmistaja voi sitten määritellä, että jotta tätä konetta voidaan turvallisesti käyttää, niin sitä pitää tarkastaa tietyin välein, niin se voi lukea siellä. Liikkuvissa koneissa pitäisi olla sitten noita tiettyjä pakollisia tietoja, eli nimellisteho, massa, siis sen kokoonpanon massa. Jos siinä on jonkinnäköinen kiinnityskoukku, vetokoukku, niin sen kuormitus niin kuin kahteen suuntaan, pystysuora ja vaakasuora kuormitus. Ja nostolaitteissa tämmöisiä tietoja on suurin sallittu työkuorma, ja jos se riippuu sitten niin kuin sen laitteen kokoonpanosta, niin sitten siellä pitäisi olla kuormakilpi siellä käyttöpaikalla, eli sieltä missä sitä ohjataan.
Jos laite on tarkoitettu tavaroiden nostamiseen, niin siinä täytyisi olla henkilönostokielto, jos se väärinkäyttö on jollakin tavalla mahdollista. Eli jos siinä nyt on jonkinnäköinen kori esimerkiksi, mihin voi ihminen mennä, niin se pitäisi kieltää, jos ei se ole kerran sallittua. Henkilöiden nostamiseen käytettävissä koneissa pitäisi olla se sallittu henkilömäärä ja työkuorma kerrottuna. Ja nostoapuvälineissä tietomateriaalista. Tuossahan on itse asiassa tuossa kuvassa, mikä tuossa on esitetty, niin siinä on tietomateriaalista tuommoiselle nostoliinalle. Se on standardien kertoma tapa, miten se informoidaan. Eli siellä on sanallisestikin se mainittu, mutta sen näkee jo tuosta niin kuin etiketin väristä, että mitä materiaalia se on. Suurin sallittu työkuorma pitäisi löytyä aina nostoapuvälineissä. Eli oli se nyt sitten sakkeli, silmukkaruuvi, tommonen nostoliina tai mikä tahansa, niin siitä täytyy sitten löytyä se suurin sallittu työkuorma. Tuommoisissa aika monesti myydään niin kuin esimerkiksi sellaisia taljoja, mitkä on tarkoitettu vetämiseen. Ne erottaa itse asiassa aika helposti siitä, että niissä ei löydy CE-merkintää ja sitten niistä ei löydy välttämättä sitä suurinta sallittua kuormaa, vaan se on informoitu vähän toisella tavalla, niin niissä saattaa olla niin kuin vaikka dekanewtoneina kerrottu se vetokyky. No sitten tämmöinen käyttöohjetiivistelmä. Tämä on tarpeellinen semmoisessa tilanteessa, kun se kone on niin kuin pikkasen monimutkaisempi. Että siitä ei ihan pelkkiä ohjaimia katsomalla välttämättä tiedä, mitä kaikkea pitää tehdä, kun sitä käyttää. Eli voi olla, että tarvitsee asetella siellä jotakin ja sitten on ehkä useampia liikkeitä, mitkä toimii ohjaimilla. Eli silloin kun tämmöistä informaatiota tarvitaan ja sen kannattaa olla siinä koneessa, niin silloin käyttöohjetiivistelmä on niin kuin hyvä tapa ratkaista se asia. Jotkut tuotestandardit voi tämmöistä edellyttää. Esimerkiksi Autonostin standardi edellyttää tällaista. Siellä on ihan suoraan kerrottu, että mikä on tiivistelmältä vaadittava sisältö. Mutta monissa koneissa se on nyt sitten silleen, että ei sitä varsinaisesti vaadita, mutta se täytyy miettiä, että onko se hyödyllinen vai eikö se ole hyödyllinen. Ja jos koneessa on hyvin tilaa tämmöiselle, niin tämähän on erittäin hyvä informaatio, koska tämä nyt kulkee siinä koneen mukana ja se on siinä käyttäjälle paljon helpommin saatavilla kuin joku käyttöohjekirja, mikä välttämättä ei kulje sen koneen mukana. Et sinänsä niin kuin todella hyvä tapa, jos tämmöinen tiivistelmä on käyttökelpoinen sille kyseiselle koneelle, niin on, että siinä sitten olisi sellainen mukana. No sitten niistä jäännösriskeistä, niistä oli puhe jo siinä yleisesti sen käyttöohjeen ja käyttöohjekirjan osalla, että jäännösriskit pitää kertoa. Nehän tulee valmistajan riskinarvioinnista. Kun valmistaja on tehnyt riskinarvioinnin, niin se on poistanut riskejä niin paljon kuin on pystynyt, pienentänyt niitä erinäköisillä suunnittelukeinoilla ja sitten kun jotain on jäänyt jäljelle, niin sitten se informoi käyttöohjeessa, että tämmöisiä riskejä tämän koneen käyttämiseen vielä liittyy. Ja siihen koneeseen ne kannattaa ja oikeastaan pitää laittaa siihen koneeseen, mutta siinä on vähän eri tapoja tehdä sitä. Tuossa on tuolta standardista poimittu tavallaan 3 erilaista tapaa kertoa pikkasen samantyyppisistä asioista. Eli tämä vasemmanpuoleisen rivi, missä on näitä
näitä niin kuin sinisen ympyrän sisällä olevia kuvia, niin ne on tämmöisiä kehotusmerkkejä. Eli siellä kehotetaan käyttämään kuulosuojainta tai silmäsuojainta tai jotain muuta suojainta. Se keskimmäinen rivi on sitten kieltoja. Et siinä on kaiken näköistä, älä koske sinne ja älä työnnä kättä tuonne nieluun ja älä kävele tästä. Ja oikeanpuoleinen rivi on sitten sellainen, joka niin kuin varoittaa erinäköisistä vaaroista. Siellä on ylhäällä varoitetaan nielusta, siellä on imevä nielu jossakin pyörivien osien keskellä. Keskimmäinen merkki on sähköstä varoittava, eli siellä voi olla tuommoinen sähkökaapi ovessa, kun se avataan, niin tiedetään, että siellä on jännitteisiä osia sisällä sen jälkeen, kun se on avattu. Ja sitten alhaalla varoitetaan kuumasta pinnasta. Eli on niin kuin kolme tapaa sitten lähestyä näitä vaaroja. Ehkä samojakin vaaroja voidaan käsitellä eri tavalla, että voidaan varoittaa, kieltää tai kehottaa tekemään jotakin. Ja tämmöisiä kannattaa käyttää koneessa silloin, kun se on käyttökelpoista varoittaa siitä koneesta. Ei mitään niin kuin kauhean monimutkaisia asioita pystytä välttämättä informoimaan siinä, mutta tämmöiset yksinkertaiset asiat. Meillä on joku selkeä asia siinä, että siinä on kuuma pinta tai sitten siellä on joku lasersäde jossakin takana, niin niistä kannattaa varoittaa. Ja näähän on sitten siellä selitettävä nämä merkit siellä käyttöohjeessa, eli sinne sitten kannattaa näiden kuvat laittaa ja siihen kuvan viereen selitys, että mitä se tarkoittaa. Se on helppo tapa sitten. Ja auttaa itse asiassa myöskin sitä käyttäjää siinä eteenpäin, että kun näähän tahtoo olla vähän semmoista kuluvaa tavaraa, ne merkit häviää sieltä joku päivä tai niistä ei saa enää mitään selvää, niin sitten sieltä käyttöohjekirjasta löytyy kuitenkin niiden merkkien kuvat, että tietää, että voi laputtaa sen koneen vaikka uudelleen tarvittaessa. No joo, yhteenvetona niitä koneen käyttöä koskevia tietoja todettiin, että niitä voi laittaa moneen paikkaan sen tarpeen mukaan. Niitä voi laittaa sinne koneeseen kiinni, käyttöohjekirjaan, pakkaukseen tai koneen ulkopuolelle. Et tavallaan se, että milloin niitä ohjeita tarvitaan. Jos se ohje on hyvä silloin, kun aukaisee pakkauksen, niin sittenhän se kannattaa olla siinä pakkauksessa. Esimerkiksi sen koneen niin kuin kokoonpano-ohje voi olla sellainen, että ei sitä sitten välttämättä sen jälkeen kauheasti tarvitse, kun se on kerran kasattu, niin se on ehkä hyvä olla sitten siinä heti pakkauksessa. Suomessa ohjeet suomen ja ruotsin kielellä. Ja ohjeiden pitäisi kattaa sitten se koko elinkaari, eli lähtien siitä, että se asennetaan käyttökuntoon, otetaan käyttöön, käytetään, korjataan, pidetään kunnossa ja sitten lopulta poistetaan käytöstä. Eli ne kaikki vaiheet pitäisi olla käsitelty siellä käyttöohjeessa, että miten niissä kussakin vaiheessa sitten pitää toimia.